Kiusallinen. Hehku lamppua vai yksi hehku lamppua? Johanna, olet aina vähän terokunnan. Et sä pääse kävelystä eroon. Ja yhtäkkiä kaikki on vaan kadonnut. Mun ja sun reput. Kaikki muu on kadonnut. Se ei mennyt kovin hyvin. Joku tai ei saa. No harvinaista. Ei kyseenalaista tässä. Ei mitään. Hei! Voisi hakea sen kantaa. Mitä?